Onko vitsi minkä näköiset kalliot? Kuvataan niitä eka. Tai no sen voi sitten. Tää kuvaa jo. Muistetaan nyt kuitenkin, että pienistä harhailuista syntyy ne parhaimmat tarinat. Hello ystävät. Taas yksi aurinkoinen talvilomapäivä. Niin päätettiin Annen kanssa lähteä tällä kertaa Nuuksioon. Ja Haukanlammelle tultiin. Ja tarkoituksena olisi kiertää Haukanlamman polku. Vai oliko se reitti? 3,7 kilometriä silloin pituutta ja vähän sovelletaan siinä matkalla. Niin ei mennä pelkästään sitä reittiä. Käydään katsomassa missä kunnossa nämä polut alkaa täällä olemaan. Lumet on kuitenkin tosi hyvin jo sulannut tässä. Ja sen verran edelliseen jaksoon voisin viitata, että ensimmäistä kertaa tuli kokeiltua kamerassa kohteen seurantaa, niin ihan käypänä vinkkinä teille muillekin, jotka testailette uusia, niin muistakaa aina vilkaista se kuvasuhde ennen kuin rupeatte kuvaa. Ei tule yllätyksiä sitten. Mutta ei mitään, jatketaan polun päältä. On kyllä komeen näköisiä nää kalliot täällä. Käydään nyt ennen kierrosta pyörähtämässä tuossa rannassa ja tuossa on kahvila, niin käydään vilkaisee sekin. Elikkä Haukanpesä. Ja tässä on Haukanpesän saunakin. Ja siinä on seinässä vesipiste. Jos täydennystä tarvii. Aurinkoista keliä on tälle päivälle luvassa ja 7 astetta, että kyllä varmasti tarvitaan kävellä mäkiä. Ja ihan oikein muistin, täällä on kanootteja, veneitä mahdollisuus vuokrata. Käydään se saarekin katsomaan.
Vähän heijaa. Ihan vähän. Kierretään vastapäivänä. Tää on niin pieni, ettei mitään. Ja. Kesällä kasvaa. Oh. Elikkä Haukan kierros. Pituus pitäisi olla 3,7 kilometriä. Ja tänään testataan samalla karttaselainta. Sinne on tullut noita retkeilyreittejä, niin pistettiinpä tuossa Annen kanssa sinne seuranta päälle. Vaikka onhan nämä polut taas merkattu. Ja katsotaan miten on merkattu täällä Nuuksiossa. Mutta päästään sitten matkan varrella seurailemaan vähän miten karttaselain toimii. Tässä ruvetaan ottaa pikku mäkireeniä. Ei muuta kuin jatketaan. No kyllä täälläkin näyttäisi olevan noita reittimerkintöjä niin tiuhaan, että yhdestä lätkästä kun kävelee ohi, niin seuraava jo näkyy. Polku on ainakin hyvässä kunnossa. Ainakin alusta. Ja me ei olla menossa tonne Nahkiaispolulle, vaan mennään tuon Haukan kierrokselle. Kyllä lämmästi kyllä vähän. Siellä on kello hyvällä paikka.
Jaha, nähdäänköhän miten tuota maisemaa. Joo, sitä tuollakin. Käydään vilkas. Oi, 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 oi. Nyt Vähän lähemmäksi katsotaan. Niin on. Täältä aukeaa lisää näitä maisemia. Ja takas polulle. Sen takia myöskin mukava kulkea patikallakin, kun ihan joka paikkaan ei kuitenkaan
tosiaan niin pyörällä ei pääse, eikä sit myöskään ole luvallista mennä. Ja tuleepahan vähän vaihtelua sitten noihin kulkumuotoihinkin. Ja mikäpä sen parempaa, kun pääsee vielä oman tyttären kanssa näitä ihmettelee. Niin. Sitten on taas aika lähteä kotiin. Joo, hyvä. Olen kyllä miettinyt, että mistä saa laittamista tulee kauheita mäkiä ja nousuja ja portaat on niin jyrkät tuolla ja voi ja jalat huutaa housia. Ja sitten aina pääsee yhtä ruokaa piirteemään. Hyvää ruokaa. Niin, ja sitten voi tyytyväisenä makailla sohvalla ja no, jatkossa on sitten vielä ihan otettua video, että voi ehkä joskus vielä jälkikäteen katsella, että minkälaista oli. Mikäs lintu siinä on? Katsotaan, jos löytyy semmonen sovellus, että mikä tunnistaa noita lintujen lauluja. Tääkin on hienoa. Mä en tiedä mitä onnistuu vastavaloon kuvata. No, kotonahan se siellä viisi. Niin. Tosiaan. Niin kuin se eilinen iskän kameramoka. Ei kaikkea voi aina. Ja hyvä heistä on. Kyllä. Varsinkin kun menee niin, että 1000 asiaa yhdellä kertaa. Ei aina kerkeä eikä malta. Siellä on palokärki. Kato. Saiskohan ton kamera? En tiedä näkyykö tuolta kelosta. Katsotaan saisinko mä zoomattu. Siinä on mihin tää pystyy zoomailemaan. Taas takaisin.
on niin kova äänistä, että ei voi olla tulematta mikrofonin kautta perille. No on ihme, että on. Sitten välillä vähän alamäkeä, että päästään taas uudestaan nousemaan. Perjantai. Tässä kuvataan näin. Kaukkalampi. Sinne ei olla menossa, se on väärä suunta. Vaan jatketaan tuohon suuntaan. Jaha. Ei ole nastatalla. Täytyy kävellä varovasti sitten. Joo. Aina hammas. Sama. Nyt olisi muistunut. Sen verran notkelmassa, että tähän ei aurinko paista kovin paljon päivän aikana. Sitten nuo sulavedet kuitenkin valuu. No, saa nähdä, että onko täällä tulvapaikkoja minkä verran. Toi nyt ei. Niin. Sitten toivot lähtee sitä. Joo. Vaikka mulla ei ole Mäkään en muuta tainnut tällä kertaa ottaa. mutta kaikkea ei voi muistaa. Eli sen on mielessä. Täällä on pieniä haasteita. Mennäänkö ali vai kierretäänkö tosta? Ali. Mahunkohan mä repun kanssa? Mä katsoin vähän. Niin. Onnistuuko yksi Onnistuuko? Noin. Se oli tonne kattilan suuntaan. Haukan kierros jatkuu sinne, mutta me Annen kanssa jatketaan tänne ainakin hetken matkaa ja sitten katsotaan jatketaanko sitä reittiä vai palaillaanko takaisin. Ettei saa tonne suuntaan. Itse asiassa niinhän mä just sanoin.
Käytiin vaan katsomassa, että mitä siinä nurkan takana on. Muutakin kuin päättyvä polku. Ruuhkaa ei ainakaan ole kuin arkipäivä ja just ollut koululaisten lomat. Ja oliko 11 aikoihin oltiin tuossa parkkialueella. Katoiko se kello? Joo. Tehtiin rauhallinen lähtö kotoa. Tukeva aamupala ja sit jaksaa välipalan voimin. Just aloin miettiä, että onkohan tää se reitti. No mut takaisinpäin tää on kevyt. Joo, mut sit siinä on edespäin se. Otetaan tää reuna. Ja näin. Se on risteys, mutta me oltiin menossa tonne Haukan kierrokselle, kuten sanoin. Ja hyvät ystävät, jos taskussa kännykästä löytyy karttaselaimen toimiva sovellus, niin ainahan tietysti fiksumpi tarkistaa risteysalueella siitä sen suunnan. Ei aina tarvitse kokeilla mennä perstuntumalta tai ulkomuistista. Ihan vaan näin pikkuvinkkelä. Mutta muistetaan nyt kuitenkin, että pienistä harhailuista syntyy ne parhaimmat tarinat. Eihän tässä nyt mitään muuta semmoista taka-ajatusta ollut, että ihan vaan tarkoituksella juoksutin tytärtä ympäri mettää. Jee, kiva. Tai en ainakaan vahingoksi myöntä. Vai kumpi oli se parempi vaihtoehto? Vahingon vielä ymmärtää tahallista en. Ai vitsi. Olipa hauska juttu. Vuosia. Kyllä sä tälle huomenna naurat. Sortit huomenna. Tänään ei naurata. Joo, mä huomasin. No niin, nyt tää polku näyttää tutulta. Nyt ollaan oikein.